Tervetuloa Chinatowniin. Lähdettiin vähän katselemaan, mitä tää pitää nyt sisällään. Kiinalaisia ravintoloita täällä on vieri vieressä. Yllätys, yllätys. Mitä ihmeellistä nyt ei ole jää sanottavaa. Vastaavanlainen on myös tuolla Milanossa, että jos joku on siellä käynyt, niin tuskin antaa mitään nimellisarvoa tämä paikka. Joo, kyllä se näin on. Lähdettiin vähän katselemaan, jos löytyisi joku kyllä kauppa ja saataisiin ostettua jotain erikoistuotteita. Snäkkejä ja saisi vähän maisteltua niitä. Joku ankaa jalkaa ja semmoista. No niin, nyt löydettiin eka kauppa ja lähdetään vilkaiseen sen, mitä se sitten pitää sisällään. Täällä on kaikenlaista mausteita ja kaikenlaisia yrttejä, mutta sitä mitä tässä just lähdettiin etsimään, niin sitä ei juuri ole. Löytyyhän se jotain ostettavaa, ei ihan se mitä me etittiin, mutta löytyy jotain kuitenkin, niistä myöhemmin sitten maisteluvideo.